Eikö me voidaan nyt aloittaa? Voidaan me. Kiitos, että oot täällä With Miska podcastissa. Wilhelmiina Lappi. Kiitos hirveästi, että saan olla täällä. Mä olin kyllä tosi otettu, kun laitoit viestiä. Niin me äsken, kun mä hain sinut tuolta asemalta, metroasemalta, niin me kerettiin jutella ihan hetki tuossa autossa. Onneksi ei liikaa, niin me... Joo. Se oli hauska tilanne, koska mä ajattelin, että mä puhun nyt vaan itsestäni, että mä kysyn nuo kysymykset sit sulta kohta, että ei tarvitse kahteen kertaan puhua. No ja mä tykkään kuunnella, niin se onnistui ihan hyvin. No niin, täydellistä. Mä jotenkin mietin, että mä en ollut varma sun sukunimestä. Ja sit kun tulee tommonen, tai nyt on, koska mä kirjoitin tuohon lappuun tuon Wilhelmiina Lappi, mä etteikö se ollut Lappi. Joo. Ja sit mä näin nostaa sun elokuva lopputekstistä, kun sä laitat mulle linkin. Ja sit mä mietin, että tuo Wilhelmiina, onko se taite, eli onko se oikea nimi Wilhelmiina Lappi? Se on ihan oikea nimi. Että kyllähän mulle monet on silloin saman tien, kun mä tulin tänne, niin monet yritti sanoa, että ei, kyllä sun on pakko vaihtaa se. Että, tai ainakin jotenkin niin kuin tehdä sitten simppelimpi nimi, että pystyisi nämä amerikkalaisetkin sanomaan, että no se on sitten niiden ongelmat, saavat sen jotenkin järketä. Että kyllä mä vastaan, että jos jotenkin sanotaan Wilhelmiina tai millä tavalla vaan, niin kyllä mä sen Wilhelmiinana haluan pitää. Niin, että niillä oli ongelmia siis tuohon Wilhelmiina-nimenkin? Joo. Kun eikö se yksi mallitoimisto ole Wilhelmiina? On, mutta sitten kun sanoo, että on se mallitoimisto, niin sitten on silleen, että mutta sekin oli sitten, en tajusi itsekin sitä vasta myöhemmin, kun joku kaveri, sitten niin kuin luokkalainen sanoi, että se on muuten mallitoimisto. Mä sanoin, että mähän voin tätä käyttää sitten tulevaisuudessa. No kyllä, ja Lappi on sukunimi. Joo. Harkitsi se sitä muuttamista vai? Ei, en kyllä missään vaiheessa. Se on jotenkin itselle rakas nimi. Se on hieno nimi. Kiitos. Ja tuo tuplaveista tulee jotenkin, että... Se kertoo jostain niin kuin aatelisuudesta mulle tai että siinä on jotain kansainvälisyyttä. Joo, se on, no mä oon niin kuin ihan maalaistalon tyttö, että kaukana aatelisuudesta, mutta siinä tulee kyllä vähän semmoinen hienompi tunne siitä, että meillä on mun siskot on just Pauliina ja minä on Wilhelmiina ja Rosaliina ja Anniina, että porukat laittoi sitten kaikille Iinat. No onpa kiva. Joo. Niin mä pitikin miettiä, että sulla on toi joku murre. Joo, on. Mä yritän sitä, että... Siis Pohjanmaahan se, sinne länteen se menee, mutta en mä enemmän kyllä osaa sanoa. Oh, tosi lähellä, Keski-Pohjanmaalta. Mistä? Toholampi. Toholampi? Miten se sijoittuu? Kaustisella mä oon ollut kansanmusiikkifestareilla. No se on ihan naapurikunta. Niin? Joo, mäkin ollut siellä festareilla, että ollaan ihan naapureita. Onko sulla joku musiikkitausta? Ei ole, oispa. Mutta mä voin kohta mennä vielä tarkemmin, mutta sä oot siis, me tavattiin... Tuossa milloin pari kuukautta sitten Suomi-kerholla täällä. Joo. Täällä oli tilaisuus ja sitten minulle esiteltiin, että täällä oli tämmöinen nuori näyttelijälupaus. Wilhelmiina Lappi, mikä oli mahtavaa, koska mä en edes tiennyt, että sä oot. Ja mä oon niin onnellinen, että sä oot täällä, koska tässä on ollut tässä podcastissa usein sellaisia, mitkä on niin kuin useita vuosia jo niin kuin tehnyt ja vähän niin kuin ne kertoo kokemuksia. Mutta me saadaan nyt sulta ihan tämmöistä ainutlaatuista, että sä oot ihan muuttanut losiin vasta ja niin kuin tämmöistä... uraan tuossa vaiheessa tämmöistä näkökulmaa, niin mä oon tosi onnellinen, että sä oot tässä. Mutta, eli mikä sinut toi Losan, millä asialla sä täällä oot? No kyllähän sitä opiskelemaan piti lähteä, että on jotenkin on silleen iskustunut päähän, että jonkinlainen kandidaatti pitäisi tehdä ainakin. Ja sitten kun ei kuitenkaan teatterikorkeakouluun päässyt, vaikka niinku, no mä opiskelin Heossa, siellä Helsingin evankelinen opisto, siellä tämä draama- ja näyttelijälinja. Ja sitten, niin kuin rupesin katsoa niin kuin kouluja ulkomailtakin, ajattelin sille, että no pitäähän sitä nyt olla varavaihtoehtojakin, ettei voi vaan tuonne teatterikorkeakouluun hakea. Ja no aika lailla googlaamalla sitten vaan löytyi tämä NYFA, New York Film Academy, ja niillä oli sitten tämmöiset niin kuin pääsykokeet Suomessa. Mä sanoin, että tämähän on kätevä, että mun ei tarvitse maksaa mitään lentolippuja ulkomaille. No mä sitten menin sinne ja pääsin sisään. Ja sä oot nyt näyttelijäopiskelijana täällä. Joo. New York Film Academyssä. Niin, siis Suomessa oli pääsykokeet. Joo. Minkälainen systeemi se on? Se oli aika jännä. Se oli tämä Kilroy, niin kuin järjestää matkoja niin kuin opiskelijoille ja nuorille ihmisille. Sitä toimistoa ei enää Suomessa ole. Mutta niiden niin kuin välityksellä tämä NYFAssa tuli kaksi ihmistä. Ne taisi olla tuolta New Yorkin niin kuin kampukselta. Ne tuli Helsinkiin ja sitten mun piti opetella kaksi monologiaa. Toinen oli hetkinen, minkälaiset monologin ne nyt olikaan? Mä jo ihan unohin. Mutta toinen oli kuitenkin ylpeydestä ja ennakkoluulosta ja
toinen oli sitä näytelmästä. Silloin kun mä hain Miamiin, niin piti olla yksi klassinen monologi ja yksi tällainen moderni. Joo, oliko joku tällainen systeemi? Oli joo. Ei ollut Shakespearea, mutta joo. Moderni ja sitten leffa monologi. Okei. Se oli jännä. Onko se kameranäyttelemistä pääosin se? Aika lailla joo, mutta on meillä onneksi mikä tämä nyt on, stage actinginkin. Niin, lava, teatteri. Joo, teatterinäyttelyssä, joo. Niin sä olit siis Heossa, Helsingin evankelisessa opistossa opiskelemassa teatteri. Joo. Ja sitten löytyi tämä koe-esiintyminen. Joo. Niin mitä sä menit sinne, sulla oli Pride and Prejudice. Joo. Monologia. Mistä se toinen oli? Se toinen oli sitten A Raisin in the Sun. Joo. Se semmoinen näytelmä, mikä ei ollut mulle aikaisemmin tuttu, mutta siinä oli semmoinen hyvä monologia. Niiden piti olla semmoinen niin toisistaan hyvin poikkeavat ja toinen piti niin kuin sopia itselleen oikein hyvin. Niin mä ajattelin, että no toi ylpeys ja ennakkoluulo sopii mulle. Niin. Mä haluaisin tehdä hirveästi jotain tämmöistä historiallista draamaa. Ja sitten, no sehän oli, kun mä pääsin sinne paikan päälle, niin mä olin ihan hermona tietenkin. Mä sitten sain kuitenkin siellä Killroyn toimistossa niin kuin vähän aikaa sitten vähän sulatella hermoja ja mä pääsin sinne huoneeseen ja ne kysyi multa, että haluatko sä vettä ja mä no joo ja mä tuolta voi kaataa ja mä menen kaataa itselleni vettä ja mä kaadan veen niin kuin pöydälle ja vaan silleen, että anteeksi siivoan paikkoja. Sitten kuitenkin päästään asiaan ja mä pidän ne monologit ja sitten niin kuin kyselee multa muitakin juttuja. Sitten tämä mies sanoo mulle, että Mä olin vähän hermona, että minkälainen niin kuin näyttelijä sä oot, kun sä oot ite noin hermona. Niin. Mutta ihan kyllä ne sitten tykkäsikin ja sanovat, että on niin kuin jotakin lupaa. Elikkä sä teit ne kaksi monologia? Joo. Oliko siinä mitään muuta? Ei, no sille ihan, no ei oikeastaan. Oli niin kuin semmoinen niin kuin haastattelu, että niin kuin, miksi sä haluaisit tätä tehdä ja että mitenkä sitten niin kuin porukat suhtautuu. Ja mä olin sellainen, no ei, mutta mun porukat ei ikään nähnyt mun näyttelevää, ja sinne, no niiden pitäisi. Se oli kyllä ihan hauska. Tärisenä mä olin siellä, sitten kun mä pääsin lähteä sieltä, ja multa se killroin tämä mun niinku tukihenkilö, sitten kysyi, no miten meni, ja mä sanoin, että no kehuvat niin hirveästi, että en mä varmaan päässyt sisälle. Niin, no niin. Että semmoista amerikkalaista kiltteyttä, mutta tuli silleen yllätyksenä sitten. Että. Ja oliko se haastattelu sun mielestä olennainen osa sitä? No ei, mä tiedä. En mä muista sitä haastattelusta oikeastaan paljon mitään muuta kuin vaan, sitten mentiin niinku suoraan näihin Kela-asioihin, että miten niinku Kela sitten voisi niinku auttaa niinku opiskelijoita ulkomaillakin ja tämmöistä. Mä vaan okei. Niin oliko siinä joku suomalainen, joka tiesi näistä vai ne tiesi jo? Ei, ne tiesi jo. Joo. Se oli aika jännä. Oliko se siellä paljon muitakin pyrkijöitä? Mä näin yhden toisen tytön, ja sekin, tämä Beata, se kanssa opiskelee nyt naifassa. Me oltiin molemmat yhtä aikaa siellä, ja päästiin samana niin kuin vuonna sisään. Mutta sitten Beata aloitti vähän aikaisemmin. Mä odotin niin kuin sitten vielä puoli vuotta lisää, kun oli tämä korona-aika, ja mä ajattelin, että mä en halua muuttaa Los Angelesiin ja olla Zoomin kautta sitten opetuksessa. No just näin. Mutta siellä ei ollut mitään 10 ihmisen jonoa. Ei ollut. Että se oli Beata oli ainut, joka tuli mua vastaan. Tosi hauska kyllä, että molemmat päästiin, kun molemmat sitten niin kuin toivotettiin sille, että tsemppiä hirveästi. Ja. Niin. No onpa kiva, kato, kun teitä nuorempia, niin mä en tavallaan tiennyt sinustakaan, paitsi kun oltiin siellä tilaisuudessa, niin että tämmöinen Beatakin on. Koska joo. Monesti aina, no ei monesti, mutta välillä siis kysellä, että ketä suomalaisia näyttelijöitä täällä on, niin nyt minä tiedän esimerkiksi sitä muitakin kuin ne samat, mistä mä aina sanon. Joo. Onko ketä suomalaisia siellä on? Meitä. Sinä ja Beata. No kuka Beata? Beata Jutila. Joo. Se on Tampereelta, tosi kiva tyyppi. Ja meitä on siis neljä suomalaista koko koulussa. Se oli niin kuin tosi yllättävää, että meitä on niinkin monta. Okei. Onko se kaikki naisia? Ei, meillä on Aleksi. Se nyt on kanssa otti tämä lukuvuoden vapaaksi Suomessa. Ja sitten on Mate, Marja Terttu. Marja Terttu sitten, se aloitti sitten vuoden mua ennen. Joo. Onko muita suomalaisia, ketä sä tunnet? Vai täällä? No on niinku sieltä Suomi-kerholta niin. Joitakin tuttuja tullut. Joo, että ne mä tiedän, mutta just mietit. Elikkä siis neljä nuorta suomalaisnäyttelijää on täällä. Jep. No onpa mahtavaa. Eikö? Niin mitä sitten ne sanoo, sä kävelit sieltä koe-esiintymistä pois ja ne kehu. Kestikö kauan, että tuli sitten se vastaus? No se oli sitten, meniköhän joku viikko tai pari. Se sitten tämä Killroyn tukihenkilö Rosanne soitti mulle, että ootko niinku
pystykö puhumaan, mä sanoin, että joo, ja sanoin, että pääsin sisään, ja oli ihan hyvä, että olin lähellä pöytää, niin pystyi vähän nojaamaan pöytään, niin kuin, niin. Mä siellä lattettaa alta, ja mä olin just koulussa silloin siellä heossa, niin pääsin sitten, oltiin niin kuin lopettelemassa just sitä koulua, ja kerron kavereille, että pääsin sisälle, niin se oli kyllä melkoinen riemufiilis siellä meidän eteisessä. No kyllä, ihan mahtavata. Ja tämä oli, oliko se pyrkinyt teatterikorkeakouluun monesti? 2 kertaa. Minkälainen kokemus se on ollut sulle? No, se on hirveän stressaava, mutta niin kuin toisaalta tosi kiva. Ja niin kuin sä meet sinne ja siellä on ihan hirveä määrä niin kuin nuoria ihmisiä ja sitten teidät vaan niin kuin pistetään yhteen samaan porukkaan ja selviätte yhden päivän yhdessä ja niin kuin sitä niin kuin juttelee sen koko päivän niin kuin täysin tuntemattomille ihmisille. Ja mä seuraan vieläkin monia ihmisiä, jotka mä oon niin kuin tavannut noissa pääsykokeissa niin Instagramissa tai Snapchatissa. Joo, kyllä mä muistan, kun kyllä mäkin silloin 3 vai 4 kertaa, kun mä pyrin, mutta sitten mä pääsin Miamiin, niin sit, kyllä mä senkin jälkeen vielä pyrin, mutta muistan ne pääsykokeet. Joo. Miten ne näyttäytyy, siis hain tätä, että koska silloin aikoinaan ne näyttäytyy Suomesta katsottuna, että se oli melkein ainoa mahdollisuus päästä näyttelijäksi, semmoista niin kuin viestiä tuli, mutta sehän ei ollut totta, koska voi lähteä ulkomaille vaikka minne, niin onko tämmöistä meininkiä? Kyllä mä veikkaan, että se vieläkin vähän olemassa, että kyllä meillä oli silloin heossakin oli puhetta, niin kuin monet niin kuin luokkalaiset kysyivät, että niin kuin onko mitään muuta mahdollisuutta kuin teakki. Ja mitä jos mä en pääse teakkiin, että se on niin kuin maailmanloppu sitten. Mä, ei ole maailmanloppu. Niin, että mikä se oli, rohkaistinko teitä ulkomaille menemään tuleeksi? Eikö teidän ope Anita Sundberg ole englannissa opiskelija? Joo, Anita kyllä niin kuin rohkaisi tosi paljon niin kuin lähteä niin kuin ulkomaille. Ja kyllä mäkin mietin sitä E15. Eli Lontoossa koulu. Joo. Onko se Anita sieltä? Joo, se mun mielestä kävi sen koulu. Ja sitten, no mä kysyin Anna Andersson. Joo, se, mä kysyin tunnen. Siltä, no niin, mä siltäkin kysyin suosittelukirjettä. Ja se sitten sanoi, että kyllä mun mielestä sun kannattaisi vieläkin hakea sinne teatterikorkeakouluun. Että niin kuin nuo mahikset sen naifan kanssa ei välttämättä ole niin hyvät, että sillä on ollut joitakin tuttuja, jotka on käynyt kanssa tätä samaa koulua. Mutta sitten kun kuitenkin tuli tämä tilanne, että pääsee kouluun ja eikä ole välttämättä varma, että pääsisikö teatterikorkeakouluun, niin kyllähän siihen piti tarttua sitten. No kyllä. Annahan opiskellut Venäjällä. Joo. Ja opettaako se heossa nyt? En mä tiedä, opettaako tällä hetkellä, mutta silloin kun mä olin jo. Joo. Kyllä tosi kiva. Niin, niin sitten sulle tuli se, että jes, tervetuloa Amerikkaa. Miten sitten eteni? Ja tietysti tämä talouspuoli kiinnostaa myös. Joo, kyllähän sitä niin kuin tuli semmoinen jes, ja sitten melkein samaan tien silleen kauhea pelko ja kauheat apua, sehän on kallista. Niin mä en tiedä. Se on meillä on niin kuin 8 lukukautta, ja se on niin kuin, se olisi 15 000 per lukukausi. Mikä on luku, kuinka pitkä aika siis? Se on niin kuin 3 vuotta. Niin kuin lukukausi, se on 4 kuukautta kestää. Teillä on 8 niitä. Onko niitä vuodessa monta siis? 3 vuotta? Joo. Eli niin kuin 3 vuodessa ja sitten ylimääräistä. Joo, niin paljon se maksaa? 15 000 on niin kuin 1 lukukausi, mutta mä sain sitten kuitenkin semmoisen stipendin, niin se on multa sitten, otapa, no mä maksan 10 000 per lukukausi. Eli 45 000 per vuosi olisi normaalisti? Joo. Ja nyt se on 30 000 per vuosi, 3 vuotta. Siis onhan se hirveästi, mutta se voisi olla kyllä enemmänkin. Se voisi olla, joo. Tuon mä kuulun niinku muista kouluista täälläpä, että kyllä ne on aika tyyriitä. Joo. Eli 30 000 per vuosi sä sait, niin onko tämä stipendi? Onko tämä yleistä, tiedätkö? Kyllä mä veikkaisin, että se on aika yleinen. Että niinku naifa ei tee sä anna niinku täyttä niinku skolarsippia kellekään. Joo. Niin sitten mä veikkaisin, että aika moni saisi tämmöisen taitostipendin. Mäkin on kuullut, että aika monet siis saa niitä stipendejä. Mutta okei, 30 000 per, niin, tuli uutiset, pääset sinne ja sitten, että pitää maksaa. Niin mitä sitten tapahtuu? No sitten, no ei se auttanut muuta kuin, niin kuin lähteä taas töihin. Se oli kuitenkin sitten tämä korona niin kuin hyppäsi sitten saman tien. Niin sittenhän se oli aika selvääkin, että okei, että mun ei tarvinnut mennä saman tien sitten elokuussa kouluun, että mä voin vain keskittyä töihin. Niin. Mihin töihin? Mä niin sitten muutin takaisin porukoille. Helsingistä, niin. No, joo, niin. Joo, muutin takaisin Toholammelle ja mä olin sitten, mä olin aikaisemmin ollut K-Marketissa kassalla töissä, niin mä menin sitten siihen takaisin. Ja sitten, niin kuin, sitten mä tein samalla opettajan sijaisuuksia niin kuin mun vanhassa lukiossa ja yläkoulussa. Ja sitten oli semmoinen pitempikin
niin kuin aika, kun mä olin apuopettajana niin kuin alakoulussa. Et se oli kyllä kätevä, että se oli sitten aamulla, mä pyöräilin hirveätä vauhtia sinne alakoululle, ja sitten siitä mä juoksin sinne K-Markettiin niin kuin vielä iltavuoroon. Et se oli kyllä melkoista työjuhtaoloa. Niin, ja kauan sä olit siellä? No 4 kuukautta sitten. Niin kuin Tohalammilla itsessään. No oli se, ootapas, 2020, jos se korona iski, niin 1,5 vuotta. Niin oliko se jännä ajatus, että, niin kuin, että olet tulossa Hollywoodiin, mutta nyt takaisin kotiin 1,5 vuodeksi kaupan kassalle? No olihan se vähän, ja kyllä se, että oli se melkein välillä raskaistakin, kun sitten kaikki aina kyseli, että no milloin sä oot lähdössä, Mä sanoin, no en mä nyt ihan vielä tiedä, että vielä pitäisi olla varmaan enemmän rahaa ja on niin kuin epävarmat ajat. Ja. Mutta toisaalta silleen ihan jees, että niin kuin tiesi, että on jotakin mitä odottaa. Joo, tuo on kyllä jännä tilanne noin kauan olla siellä. Niin. Mutta mites saaks tuohon lainoja vai... Onko vanhemmilla, tai miten sä tämän rahoituksen oot järjestänyt? Se on mä oon ollut tosi säästeliäs, ja sitten tein töitä paljon, ja sitten mä otin erikseen lainan pankilta, ja sitten Kela kanssa sitten antaa opintolainaa. Joo, mullakin oli se opintolaina Miamiin. Joo, pakkohan se olla. On. Ja sehän on siis hyvä, kun se on niin halpa. Siis varmaan mä maksoin omaan ihan siis muutama vuosi sitten vasta takaisin. Ojaa. Kun siinä oli jotenkin niin alhainen se korko, ja se oli tosi pienellä lyhennyserällä. Niin, just niin. Niin. Mutta niin, että sä otit sitten pankista ihan erikseen. Joo. Pitikö laittaa vanhempien asunto? No joo, kyllä sen maatila laitettiin pantiksi. Mutta mä siitä kauheata huonoa omaa tuntoa tunsin, että anteeksi hirveästi poruka, mutta ne oli kauhean silleen, että ei, kyllä sun pitää mennä tätä tekemään. No onpa kiva. Joo, kiitollinen. Onko teidän perheessä tuommoista teatterimeininkiä niin kuin muuten? Ei joo. Tuo olihan se silleen alku, että iskäkin, mä soitin iskälle, että silloin kun mä pääsin tuonne naifaan, että hei, mä tein tämmöisen jutun, että mä hain kouluun Yhdysvaltoihin, ja se oli vähän aikaa hiljaa. Mitä sä oot tyttö mennyt tekemään? Mutta kyllä se siitä sitten tuli järkiinsä. Milloin sulla lähti nämä taidehommat sitten ihan niin kuin aluksi? Kyllä mä oon aina halunnut olla näyttelijä. Se on ollut mulle jotenkin semmoinen itsestäänselvä juttu. Että mä rupesin miettimään pienenä silloin jotain lääkäreitäkin miettiä. Että voi lääkärinraukat, ketkä haluaa oikeasti olla näyttelijöitä, mutta tyytyväinen lääkärin ammattiin. Mä en ymmärtänyt, miten kukaan muu ei haluaisi olla näyttelijä. Että näyttelijänä sä saat tehdä kaikkea ja olla missä vaan ja olla eri ajassakin. Mutta sitten joskus lukiossa mä rupesin ajattelemaan, että ehkä se olisi järkevämpää opiskella psykologiaa, koska mä olin ihan hyvä koulussa. Mutta joo. Sitten mä en ole kuitenkaan niin hyvä matikkansa, että mä olisin päässyt sinne opiskelemaan itsessään psykologiaa. Että sitä tarvitaan matikkaa nykyään tosi paljon. Siis psykologiankin? Joo, etenkin tilastotieteitä. Ja olihan mä sitten opiskelin vuoden ajan avoimessa yliopistossa psykologiaa. Mutta sitten tuli semmoinen, että ei, kyllä se on pakko lähteä tekemään sitä, mitä haluaa. Niin. Saiko se silloin lapsena tai nuorena toteuttaa tätä? Tai mitä sä teit silloin? Silloin? Mä olin aika paljon kun maalla asuin, niin eihän sitä paljon päässyt liikkumaan itsessään minnekään. Ja kai mä vasten elin omissa fantasioissani ja metsässä leikeä aika usein ja pääsin silleen toteuttaa itseäni, mutta... Kyllä sitten jotain koulunäytelmiä ollut. Ala-asteella ensimmäinen rooli oli varmaan tuo, meillä oli tämä Lumikki ja 7 kääpiötä. Me tehtiin se englanniksi joskus 5-luokalle ja se oli mulle aikamoinen suoritus. Niin. Unelmien täyttymys, mä sain olla pahatarja. Kaveri iskä vieläkin muistelee, mä sain jonkun lapsen itkemään yleisössä mun pahatar naurullani. Tai mikä se paha äitipuoli, ei pahatar, vaan paha äitipuoli naurullani. Niin. Lämmittää sydäntä. No tuo on hyvä. Eli onnistuminen. Joo. Oliko sulla mitään, kävikö se jossain harrastuksissa? Eihän mulla ollut harrastuksia. Se oli vaan sitten koulua ja kotona sitten noita farmitöitä. Niin, eli siis onko teillä lehmiä vai mikä tämä meni? Meillä oli lehmiä, mutta ne sitten myytiin 2013-2014. Mutta hevosia on vieläkin, että niiden kanssa on tullut tehtyä hommia. Ai vitsi. Toholammilla. Jep. Enemmän lehmiä kuin ihmisiä.
Niin tuota, sä lähit lukion jälkeen, sä puhuit avoimesta yliopistosta, vai tuliko se heo heti? Ei, mulla oli silleen, että mä pidin välivuoden, sitten mä opiskelin sitä psykologiaa avoimessa. Asuitko sä missä siis silloin? Jyväskylässä. Joo. Ja sitten sen jälkeen mä menin sitten Helsinkiin heolle. Onko se, mähän siis heo on tuttu, mä oon siellä käynyt aina vierailevana opettajana, mä oon pitänyt jotakin improa. Pääosin lauluntekijöille, koska mulla on sinne kontakti. Joo. Mutta on, on ne teatterilaisetkin hieman tuttuja ja Anitan kanssa me ollaan oltu samassa impro-ryhmässäkin nimeltä Ääretön. Oh, se ei enää toimi aktiivisesti, mutta mä siitä on jo 15 vuotta aikaa. Mutta tunnen kyllä Anita. Joo, Anita on kyllä ihana. Joo, niin minustakin. Niin tuota, minkälainen se heo oli kokemuksena sulle? Aivan mahtava. Se oli jotenkin sellainen niin kuin tunte, että niin kuin tämmöisäkö elämä voisikin olla. Mm. Se oli sellainen niin kuin aina ollut jotenkin ajatellut, että onko mitään järkeä lähteä niin kuin näyttelemään, että onko niin kuin, se on niin epävarmaa. Mutta sitten sitä jotenkin niin kuin kerää semmoista itserohkeutta siellä ja niin kuin hyvää palautetta sain, niin tuli semmoinen, että vau, että on kivaa. Onpa kiva. Ja sitten uskalsit. Ja isä päästi heoon kuitenkin. Joo, sinne se päästi. Oli se silloinkin, että niin kuin, mitä joudut pian ole alasti jossain näyttämöllä, vaan se, että ei mun tarvitse suostua sellaisen, jos mä haluan. Joo. Vanhemmat on kyllä huippuja. Joo. Niin sit sä olit puolitoista vuotta siellä, ja sä varmaan sait vähän kerättyäkin rahaa. Joo. Olit töissä sitten. Joo, olin mä sitten heo-aikanakin oli sitten niinku ekstraajana, että niinku kävi eri K-marketissa tai K-supereissa niinku niin välillä kassalla. Ja nyt, tota, nyt on siis heinäkuun, moneskaan päivä nyt? Heinäkuun alkupuoli. Onko se 9. päivä? Joo, suunnilleen. Varmaan. Olet, luotan sinuun, on. Niin 2022. Niin milloin sä siis tulit Amerikkaan? Mä tulin syyskuun alussa. Vuonna 2021? Joo. Ja silloin oli jo kaikki, oliko se auki? Korona? Aika lailla. Pyörikö se niin kuin? Joo, että kyllä niin kuin kouluun pääsi silleen, että tunnit piettiin paikan päällä. Että me oltiin ensimmäinen niin kuin lukukausi, joka sai tämän koronan jälkeen. Niin. Oli kyllä mahtavaa, mutta olihan meillä maskitkin. Ja oli? Oli. Se oli sitten niin kuin jännittävää, kun tota viime lukukauden lopulla, tai niin kuin aika lailla tässä niin kuin toukokuussa saatiin sitten ottaa maskit pois niin kuin käytöstä. Pari kuukautta sitten. Joo, niin oli semmoinen jännittävä hetki, että osataanko me niin kuin ollakaan, että minkä näköisiä me ollaan oltu maskialla koko tämä aika. Niin kuin te näyttelitte maskien kanssa. Niin. Aikamoista se on kyllä. Joo. Niin, niin, eli sä sait siis sen rahoituksen järjestämään noin, ja sitten oot sä laskenut, että paljon se kokonaisvuosi maksaa asumisen ja kaikkineen, jos joku vaikka haluaisi sun jalanjäljissä seurata? Joo, jos niinku ottaa muuhun yhteyttä, niin kyllä mä nämä laskut otan selville. Joo, mutta stipendin kanssa 30 tonnia per vuosi, ja siihen päälle sitten asuminen. Joo, mutta nämähän on dollareissa onneksi. Että niin. Että ei kuitenkaan euroissa niin paljon. No kyllä. Miten sä asut? Mulla on tällä hetkellä 2 kämppistä. Et se on semmoinen asuntola, mitä niinku koulu on suositellut, että niinku Naifalla ei ole kampusta Los Angelesissa. Mutta jos New Yorkiin haluaa mennä, niin niillä on kampus. Joo. Onko siinä mitään sääntöjä vai onko se ihan vain asunto? Se on niinku semmoinen kapi. Kun kampuksellahan voi olla, että pitää olla ei saa juoda viinaa tai jotain. Joo, ei. Meillä ei ole semmoista. Että meillä niinku on kapi, että se niinku järjestää. Mikä tuo? Kapi. Se joo, mä selitän. Niin, sorry. ei mitään. Niin. Se järjestää näitä niinku asuintiloja opiskelijoille. Joo. Se niinku lyöttäytyy yhteen. Niinku, no, mäkin olen niinku ihan tuntematon näille ihmisille, joiden kanssa mä oon asunut. Et siinä on niinku pyörinyt aika paljonkin eri opiskelijoita tämä koko aikana, kun mä oon asunut siinä. On meillä niinku sääntöjä, että just se, että 10 hiljaisuus, mutta eipä niitä paljon kukaan seurailu. Vaikka niinku, no mulla on ollut silleen, että niinku me ollaan aika hiljaista porukkaa oltu, että joo. Ei ollut mitään rajoituksia, mistä olisi pitänyt olla huolissaan. Niin sit sä muutit sinne ja miten se koulu lähti käyntiin ja minkälaista oli tulla? Et sä varmaan Losissa ennen ole käynyt? En ole käynyt missään niinku Euroopan ulkopuolella ja olihan se jännittävää. Mähän tulin vähän myöhässä. Että mulla oli viisumin kanssa ongelmia. Se olikin hirveä homma. Ai niin, voitaisiko puhua tuosta, kun tuohan on olennainen osa Amerikan tuloa. No. Et se oli
oli niin vaikeaa saada näitä viisumihaastatteluja, just niin kuin koronan takia. Ja sitten mulla olisi ollut Suomessa ensimmäinen haastattelu. No sehän mä joudun perumaan, kun mä en olisi ollut ehtinyt saamaan sitä viisumia ajoissa. No sitten mun piti mennä Saksaan. Mä Saksasta hommasin. Amerikan suurlähetystöön Saksaan? Joo. Okei. Okay. Mun piti sieltä sitten hommata viisumi. Ja sitten se oli, oliko 2 päivää? Joo, 2 päivää ennen mun lentoa Saksaan. Mä saan viestiä, että sun haastattelu on peruttu. Eikä ole mitään mahdollisuutta järkätä sitä uudelleen. Ja mun olisi pitänyt olla koulussa jo sillä samalla viikolla. Meillä oli orientaatio, mutta mä olin orientaatioajan Suomessa. Ja se oli elämäni hirveintä aikaa. Mä en pystynyt nukkumaan. Mä saatoin herätä niin kuin välillä yölläkin siihen vaan niin kuin hirveä tarina päälle. Niin kuin aivan järkyttävä stressi. No sitten mä soitin ympäri Eurooppaa. Ja sitten kun soittelee sinne, niin ne odotusajat on pitkiä. Saattaa olla 20 tuntia, yli 2 tuntia, niin kun odotat puhelimessa, että milloinkohan sieltä joku vastaa. Ja sitten vaan sulle sanotaan, että no ei ole aikoja. Ja sitten niin kun sanotaan, että no soitan vaikka Tšekkiin. Mä soitan Tšekkiin. Tšekistä ei saa aikaa. Romaniassa sitten sanotaan, että soita Ranskaa. Että niillä on eri järjestelmät. Sä joudut tekemään hakemuksen uudestaan, mutta niillä on paremmin aikoja. Joo. No sitten mä soitin Ranskaa ja mä sain ajan. Ja se oli torstaina mun piti sitten sinne lentää, että mä kaikki tapahtui niin kuin viikon sisällä. Ja mä silloinkin oli koko ajan, niin kuin, onko tässä mitään järkeä mennä. Mä saan kuitenkin sieltäkin kohta jotain viestiä, että sun haastattelu aika on peruttu koronan takia. Ja, mutta ei, mä pääsin sinne ja mä olin illalla joskus myöhään olin siellä niin kuin Ranskan lentokentällä. Mä nukun lentokentällä, mulla ei ollut enää niin kuin rahaa hommata mitään hotelliakaan, niin, koska niin kuin on joutunut maksamaan lentolippuja niin kuin tämmöisellä lyhyellä ajalla. Niin onhan se kallista. Ja sitten seuraavana aamuna mä menen sinne haastatteluun siellä Pariisin lähetystössä. Ja se oli aika jännittävä kokemus. Mua peloteltiin hirveästi, ne kyselee sulta hirveästi kaikkea. Mä menen sinne paikan päälle ja sitten se mies siinä kassalla on vaan, että onko mitä sä menet tekemään. Opiskelemaan, näyttelemistä ja okei, se oli sillä selvä. Haluatko sä nähdä mun papereita tai mitään? Silleen, että ei, kyllä mä uskon sua jo. Lätkäsen sen ja ottaa mun passia. Mä sanoin, että okei, että oliko tämä nyt tässä? Ja mä olin siis kuullut, että sieltä voi saada sen viisumia samana päivänä. Niin. Tämä mies sitten sanoi, että ei, tässä menee viikko vähintään, että sä saat sun passin takaisin. Ja mä olin saanut koululta semmoisen ultimaattumin, että mun pitäisi olla lauantaina paikan päällä, tai että mä en saa aloittaa koulua lainkaan. Ja mä sanoin, että ai, onko asia ihan näin, että onko nyt ihan varmaan? Sille, että joo, näin on, että saat hakea sitten semmoista postipisteeltä tämän 10 päivän päässä. Mä okei, ja mähän itken Pariisin kaduilla, mä kävelen ja mä yritän miettiä, mitä mä nyt teen, mistä saa halva hostelli, ja ei ole mitään puhelinliittymää käymään, sitä wifiin perässä me ei osaa Starbuckseissa ja koita etsiä paikkoja. Kun ei ollut rahaa sitten mihinkään taksiinkaan tai tämmöisen, mä sitten kävelin kaikkialle. Mutta sitten rupesin miettimään, että no, täällä nyt ollaan jumissa ja jotenkin joutuu sitten kestämään tämän, niin mä koitin jotenkin nauttia siitä, että kävin sitten Louvressa ja katselemassa muitakin nähtävyyksiä. Ja sitten äitihan kauheasti silleen, että ei kyllä nyt niin kuin laitat sinne jotain viestiä koulullekin. Ja se oli kauheasti koettamassa selvittää asioita mun puolesta, että se pistää mielessä johonkin, niin se saa sen tapahtumaan yleensä. Niin. Ja se oli ottanut Lintilän Mikaankin yhteyttä. Lintilän Mika on siis iskän vanha koulukaveri ja niin kuin, että jos se pystyisi jotakin järjestämään. Kuka se oli? Se on joku ulkoministeri. Mikä se on? Joo, ministeri se on ollut. En nyt muista, mikä on tämänhetkinen salkku. Mutta jos hän pystyisi järjestämään asiat mun puolesta jotenkin. Ja niin. Vaan se, että no ei nyt Mikaa tarvitse alkaa enää häiritsemään tässä näin. Ja, no, mutta sitten jotenkin ihan ihmeellisesti se mun viisumi on valmiina niin kuin perjantaina haettavaksi. Mutta koska mä olin Louvressa, niin mä myöhästyin sieltä postin pisteeltä. Mä en saanut viisumia. Sitten mä olin, että tämä ei ole enää todellistakaan. Sitten äiti laittaa viestiä, että nyt kun laitat viestiä koululle, selitä tilanteen. Mä pistän sitten tonne meidän Linda Goodfriendille. Jotenkin hauska, että se sukunimi on Goodfriend. Laitan sille viestiä ja selityksen tästä mun koko hommasta. Ja se on silleen, että aivan järkyttävää. Mä koitan selvittää tämän sun puolesta. Niin. Ja sitten ne selvitti sen homman mun puolesta. Ja se oli sitten, mä pääsin. Jos mä oon tiistaina, on niin kuin ensi viikon tiistaina perillä siellä, niin mä saan tulla kouluun. No mä olin silleen, että okei, mahtavaa, kiitos, rakastan sua. Ja sitten mä noin niin kuin aina sille
yhden yön olin ja otin taas uuden hostelliyön ja koitin jotenkin vähän sinne, että okei, tämä oikeasti tapahtuu. Ja sitten lentoliputhan oli ihan hirvittävän kalliit, kun mä lensin tänne näin, mutta ei se auttanut enää. Niin kuin seuraavalle päivälle suunnilleen. Niin, että se oli niin kuin maanantaina sitten kävin hakemaan se postipisteeltä se mun viisumi ja sitten mua niin pelotti, että, niin kuin, että jos mä myöhästyn jostain enää mistään, niin mä en niin kuin, mulla oli tiistai-aamuna lento, niin mä suoraan niin kuin maanantai-aamuna menin sitten sinne lentokentälle, että mä en ota enää mitään riskejä, jos jotakin tapahtuu ja mä en pääsekään lennolle. Niin. Sitten mä pääsin koneeseen ja oli kyllä melkoinen. Oli vähän semmoinen, pääsin maihin, oli semmoinen, onko mä enää ihminen. Huhhuh. Sitten sä laskeuduit Los Angelesin kentälle ja mitäs sitten? No sitten, no ihan mulla ollut mitään puhelinliittymääkään ja ei ollut niinku, en tiennyt miten niinku saisi Uberiakaan hommattua ilman sitä. Ja niin sitten se oli vaan, että johonkin hyppäsin bussiin neuvovat, että niinku jostain pääsee jonnekin taksipisteelle. Bussilla vietin taksipisteelle ja taksikuskilta meni, että paljonko maksaa, no se on $80, mutta okei, joo. Ei se auta muu. Ja sitten mä sä ajoin mut tonne eri paikkaan, missä mun niinku asunto oli ja mistä mun piti hakea ensin avaimet. Ja se oli joku 2 kilometriä sieltä mun asunnolta. Niin. Ja sitten, koska mulla ei ole enää sitä wifiä, niin sitten mä joudun kävelemään mun matkalaukkujen kanssa hirveetä ylämäkeä. Niinku, no se ylämäki oli varmaan joku vaan 500 niin. metriä, mutta se on oikeasti tosi korkea. Joo. Ja mä pääsen sinne mun asuntoon. Burbankissa vai? Joo. Niin. Mä pääsen sinne mun asuntoon. Aivan poikki. Se on joku 4 laulun iltapäivällä elokuussa, niin kuin kuuminta aikaa Los Angeles. Mä ajattelin, että mä en selviä. Mutta seuraavana päivänä mä menin kouluun ja kaikki oli hyvin. Ja sit menit sinne. Joo. Vieläkin kun ajattelin. Aikamoinen. Ja sä olit yksinä liikenteessä. Joo. Tuo on jännä, koska tuntuu, että kun tuommoisia kaikenlaisia kamppailuja ihmisillä on, että pääsee tänne, mutta tuo oli kyllä aika ihan mahdoton. Niin tuntuu, että tuommoiset jo tiputtaa monet Amerikasta haaveilevat. No joo, oli kyllä itsekin mietin monta kertaa, että onko se mitään järkeä. No, onko ollut? Kai siinä on ollut. Niin miten se sitten lähti? Minkälaista tänne oli muuttaa? Musta tuntuu, että mä sain suuremman niin kuin kulttuurishokin, mitä mä olisin ajatellut, että mä saisin. Kun niin kuin, ruokakaupastakaan ei löydä niin kuin normaalia kermaviiliä, niin se oli mulle jotenkin kova kolaus. Mikä se on se lähin? Lähin niin kuin kauppa vai? Ei kun kermaviili. Kermaviili. No, no, miten sä oot ratkaissut tämä? No se on, sitä, se on niin kuin kermaviili, mutta se ei ole kermaviiliä, se on liian paksua. Niin mikä se, kun niitä on sour cream ja creme fresh. Joo. Niin mitä sä käytät sitten? No sitä sour creamia. Mutta mä koitan yleensä jotenkin jatkaa sitä vaan veellä, että se olisi vähän silleen vetelämpää. Niin. Mihin sä käytät sitä? No dippeihin ja niinku ruoalla. No ruoanlaittoon se sour creamkin käy niinku ihan hyvin. Mm. Mutta en tiedä. Ja ruisjauha kun ei saa. Ja sitten niinku ruoka oli niinku silleen. Ruisjauha me ollaan löydetty. Mistä? Se, ootapa nyt. Oliko se Whole Foods? Jos tänne ainakin Erefonista löytyi ja ehkä Whole Foodsista. Okay. Niin kuin tämmöistä paremmista ruokakaupoista. Mulla on siis ruisjuuri. Kato, näit se Instagramista. Mä näin se sun ruisleipäjupaka. Se oli kyllä, mä sain monen naurut siitä. Siis se vaan jatkuu ja jatkuu, mitä sä keksit sitä jalosta. Joo, se on siis Instagramissa niitä highlighted stories, Taste of Finland. Joo. Joo, kun se... Kun siinä oli eka siis se oli toi vahapaperi. Kato, mä en tiennyt, että on leivinpaperi ja vahapaperi on eri asia, niin mä käytin vahapaperia. Ja sit sehän jää siihen kiinni. Joo. Ja sitten, mutta siitä oli aika hauska, kun siitä aina leikkasi sen päällyspuoliskon, niin se oli ihan syötävää. Okei, mutta no. Ei sitä alipuolisko voinut. Ja sitten kakkososio oli se, kun... Mä että no mä en käytä mitään paperia, niin sit se jäi kiinni siihen leivinpöytään. Mutta sitten siitä tuli semmoinen lätty ja siitäkin sai taas sen päällyspuoliskon. Joo. Mutta kun sitä jäi niin paljon siihen leivin tähän peltiin kiinni, niin mä että tämä pitää jotenkin käyttää, niin mä tein niitä ruissipsejä ja sen voi se, tämä koko seikkailu voi katsoa. Joo, mun teki mieli kovasti näyttää mun kavereillekin sitä, mutta kukaan ei olisi ymmärtänyt sitä. Joo, mutta mulla on nyt se juuri siis sain meidän tutulta Selmalta sen, niin se mun pitää nyt uusiksi yrittää. Mutta se, niin jos sä näköjään tiedät näistä vähän, eli siis leivinpaperiko se on se? Joo. Pitääkö siihen laittaa se leivä, jotain siihen leivinpaperin päälle?
jauhoa tai voin öljyä. Voin sä ruisjauhoa laittaa, mutta ei sekään välttämätöntä ole. Eikä öljyä tai mitään? Ei. Ehkä leivinpaperi on tehty sitä varten. Joo. Ja parchment paper. Joo, se on leivinpaperi. Nyt mulla on kaikki välineet ja näin. Pistä voi kuvaa. Minä pistän, joo, se oli kyllä aikamoinen. Niin siis, kyllä noita ruisjauhoa saa. Okei, hyvä. Joistain noista paremmista. Niin, kysyi, että minkälaista täällä on ollut, niin esimerkiksi ne ruokakaupat on ollut vaikeita, kun ei löydy tätä. Joo, se oli niin kuin mun eka kerta ruokakaupassakin oli, nämä oli slaavikyykysä, jota yritin miettiä, että ei löydy niin kuin lihaliemikuutioita, kaikki on aina vaan sitä valmista. Totta. Liemiä, ja mä olin, että en mä halua pelkkää liemiä, mä haluan kuutioita, ja sitten joku työntekijä tulee kysyä, mutta onko sulla kaikki okei? Niin. No ei ole tällä hetkellä, mutta kyllä tämä tästä. Mutta oli se yllättävän rankkaa, kun oli niin kuin tottunut jo silleen niin kuin maalla olemiseen. Ja niin kuin Suomi on, se on niin kaunis maa. Kyllä. Sitten tuli tänne näin, niin on vähän sellainen, ei olekaan niin kaunista ja hohtoista, mitä sitä on ajatellut pienempänä. Niin minkälaista täällä on? Teollista. Etenkin no se Burbank-alue, kun se on siellä just niitä mediataloja hirveästi, niin sitähän on vaan neliöitä siellä. Välillä näkee niitä palmuja, mutta. Niin. Mutta sä selkeästi sulla on tuosta ruuasta hienostuneempi näkemys kuin mulla, koska sä laitat sä millä tavalla ruokaa? Mä laitan aika paljon. Mä niinku yleensä kokkaan itse kaiken. Joo. Mä en osta valmis ruokia lainkaan. Minkälaista sä laitat? Aika lailla niinku paljon pastaa, riisiä ja kanaa. Tykkään tosi paljon aasialaista ruoasta. Että sitten joskus kaveri saattaa käyttää niin kuin isommassa aasialaisessa kaupassa, niin mullahan on semmoinen valtava riisisäkkikin jo kotona, ja se on niin kuin suuri ilo. Onko sulla erikoisruokavalioita? Ei ole onneksi. Saa kaikkea syyä. Joo. Ei kun toi lihaliemikuutio mä tiedän, mutta se on, no minä en sitä ole huomannut vuosikausia, mutta joo, sitten kun läheiset on enemmän perehtyneitä, niin tämä on selkeästi oikea ongelma. Miten sä muuta ratkaisit se? No se oli sitten, että mä pääsin jouluna kotiin menemään. Mulla ei ollut tarkoitusta mennä jouluna kotiin, mutta just sen niin kuin rahan takia. Mutta sitten kaikki kaverit lähti jouluksi kotiin. Ja mä sanoin, no en minä nyt tänne yksin jää kuukaudeksi, kun meillä oli niin pitkä joululoma. Niin mä sitten sain onneksi aika halvalla lentoliput, että 530 menopalun. Mä sanoin, että kyllä minä lähden kotiin. Joo. Mä sitten sieltä sitten porukat oli hommannut mulle semmoiseen. Ne ajattelin lähettää itse asiassa mulle semmoisen selviytymispakkauksen, missä on just se niinku kanaliemikuutioita, lihaliemikuutioita, kasvisliemikuutioita ja suklaata. Ja mitä muuta? Riisipuuroa tai niinku riisiryyneä ja tämmöistä. Sitä meilläkin on Suomesta riisipuuro. Joo, niin. Pakko olla. Mutta mun siskon piti siis niinku lähettää se mulle, mutta sehän niinku tiesi, että mä oon tulossa Suomeen. Mä yllätin koko perheen, että kukaan muu ei tiennyt, että mä oon tulossa Suomeen. Niin se vaan sitten niinku vei omalle työpaikalleen se mun lahjapaketin ja sitten mä sain jouluna, kun mä menin sinne, niin mä sain se itselleni. No onpa kiva. Ne oli varmaan tyytyväisiä, kun tulit. Oli joo. Se oli niin hauska sekin, että niinku niillä on mitään hajua, ei minkäänlaista hajua. Ja mä sitten joskus aamulla jouluaikoihin on 7:00 aamulla mä oon niinku Toholammilla. Että se oli se matkakin niin pitkä, että just se junamatka kesti 8 tuntia. Mun piti vielä 9 tuntia odottaakin junaa, kun ei ollut niinku sopivaa semmoista junaa, mihin pystyisi hyppäämään ja lähteä kotiin. Niin mä sitten niin kuin sisko haki sieltä Kannuksen juna-asemalta ja ajetaan Toholammelle. Ja me istutaan siinä keittiössä vähän aikaa ja odotellaan, että josko ne heräisi tallille, mutta ei kukaan herääkään. Ja syödään joulutortut ja mä selittelen kissoja, koitan olla kauhean hiljaa ja viedään mun laukkukin piiloon, ettei niin kukaan tiedä, että mä oon täällä. Ja no sitten ei ne vaan heräily ja mä sitten menin mun vanhaan huoneeseen, mun pikkusisko nukkuu nykyään siellä, niin mä sitten menin siihen sen viereen makoilemaan ja oottelin, että sekin heräilee, mutta ei mitään reaktiota. No sitten, no iske osaa vaiheessa sitten varmaan 8 heräili ja menin tallille ja mä ajattelin, että nyt on mahdollisuus ja mä menin ulos talosta ja oottelen ja no leikin koiran kanssa ja sitten iske tulee osaa vaiheessa tallista. Mä niin kuin kuuntelen, että okei, se on tulossa tallista ulos ja mä niin kuin selin siihen, mä ajattelin, että tämä oli tosi hienoa, lunta sataa. Joo. Kaunista luminen maisema ja sitten iskaa vaan sitä talliovea. Mä näen selin ja se on silleen, käännyn sitten siihen päin, niin mies alkaa itkeä samaan. Sille, ei, mitä sinä täällä? Ja mulla oli mun vanha takkikin päällä ja se sitten takista jo niin kuin ajattelin, että mitä täällä on meneillä. Ja oli kyllä makea. No onpa kiva. Ja onko se sellainen tunteellinen mies muutenkaan sitten?
No on se aika tunteinen. Se oli tota, no se ensimmäisen viikon ja sen välillä alkoi niinku itkeskelee ja niinku selitti jollekin sen kaverille tai serkulle, että joo, että Wilhelmiina tuli jouluksi kotiin. Oi vitsi. Onko se miten tota, ikien suhteen teidän sisarusparvessa? Mulla on tota, vanhin sisko on, se on niinku 26 täyttää, minä olen 24, sitten on 21-vuotias ja sitten tämä nuorin täyttää 16. Joo. Mites, niin, eli miten se elämä lähti täällä käyntiin? Kauppa-asiat selvisi, mutta minkälaista se oli sitten no, kaikki? Kyllä mä ekaksi ajattelin, että mä olin niinku tietenkin kauhean yksinäinen olo ja niinku semmoinen, että en mä tule ikään tänne sopeutumaan. Tuli semmoinen niinku hirveä niinku ajattelu, että miksi mä tänne tulinkaan, että olisi vaan pitänyt jäädä Suomeen, mutta sitten niinku tekee kavereita ja niinku tutustui ympäristöön, niin kyllä se siitä sitten helpotti. Et nyt on oikeasti ihan hyvä olo. Niin. Sä oot nyt ollut täällä niinku yhden lukuvuoden. No joo. Mut mites muuten nyt on heinäkuu? Eikö teillä ole kesälomaa tai tämmöistä? Ei, meillä ei ole kesälomaa. No se hyvä vaan, mutta eli se joululoma on se joo. Loma jos joskus. Kyllä. No minkälainen se koulu on? Mä olen sit kyllä, mulla on ollut yhteyksiä sinne ja mä oon koe-esiintynyt siellä tunne ihmisiä, mutta ei ole niinku ensikäden, että minkälaista se on? Minkälainen koulu se on? Se on tosi kiva. Mä niinku, ne opettajat siellä on ihan sikamahtavia. Et niinku, meillä on jotenkin semmoiset tosi niinku hyvät välitkin opettajien kanssa. Niinku, meillä yksikin opettaja, ihan mun suosikki Carol, niin sekin oli niinku hakemassa jotakin roolia. Tarvitsi apua, että niinku, voisiko joku kuvata sen hakemuksen. Niin sitten niinku, otti yhden meidän luokkalaisen tai parikin luokkalaista ja sitten lähti meni kuvaamaan sen riiliä ennen kuin tunti alkoi. Joo. Niinku, semmoiset tosi läheiset fiilikset siellä. Onkin kiva. Mitä ne opettaa teille? Niin. No tällä hetkellä meillä on filmihistoriaa, matikkaa. Matikkaa. Ai niin, eli se on siis bachelors? Joo. Niin siinä pitää olla niitä normaaliaineita tietty määrä. Jep. Kerroppa siitä. No se on, kyllä se menettelee. Just eilen mulla olikin matikan koe. Niin, mä unohinkin. Kun mullakin oli Miamissa, kun mullakin bachelors. Joo. Niin niitähän oli ihan merkittävä määrä. On niitä. Ja oli niinku englantiakin oli niinku semmoinen advanced English. Ja se oli niinku, tuli kyllä niin tämmöisellä niinku ulkomaalaisena opiskelijana niin hyvä tunne, kun opettaja pyri niinku kysy kahta mun esseet, että saako käyttää niinku esimerkkeinä tulevaisuudessa. Joo, kyllä kiitos. No on, se on hyvin. Onko se vähän, että meillä suomalaisilla on tuo kirjallinen enkku hyvä? Miten on. Se vertautuu noin muihin? Kyllä mä veikkaan, että meillä on tosi hyvä kirjallinen enkku ja no se on kyllä ollut ihan hauska silleen, mullahan on aksentti, niin. Mutta sitten niin kuin monet ulkomaalaiset luulee, että mulla ei ole aksenttia. Kyllä niin kuin amerikkalaiset tietää, että mulla on aksentti, mutta mun kiinalainenkin kaveri niin kuin se kysyi, että yksi päivä käveltiin niin kuin kotia ja sitten se kysyi multa, että niin kuin, mitä kieltä sä puhut kotona, puhutko sä englantia? Mä sanoin, että ei. Joo, onpa hyvä. Onko se minkälaisia kansallisuuksia siellä? No tällä hetkellä meitä on... Yksi kaveri on Kostarikasta, niin kuin meidän luokalla, ja sitten on espanjalainen, kiinalainen ja minä Suomesta. Mites amerikkalaisia, miten paljon? Loput on sitten amerikkalaisia. Kuinka iso teidän se luokka vai miten se menee? Meitä on 11. 11? Joo. Ai se on niin pieni. Tosi pieni, joo. No toi on hyvä, kato kun, joo. Niin siis mulla oli kato tämmönen, koska mä tiedän, että New York tai... En mä nyt mitään tiedä, mutta mun käsitys on, että New York Film Academy on niin kuin ihan hyvä koulu ja se on myös hyvä, koska sen kautta voi saada sitten viisumin ja sitten tutkinnon, mihin voidaan mennä sitten. Mutta mulla on siinä myös huoli, että eihän se ole semmoinen niin kuin rahastus, että kun tullaan ja tarjotaan niin rahaa ja vähän stipendiä, niin miten tällaiset asiat? Enpä muuten miettinytkään. On kyllä ollut silleen paljon silleen niin kuin puhetta, että naifa niin kuin rahastaa ja se ei anna niin kuin kaikkia niin kuin etuuksia, mitä koulu voisi antaa. Mutta kyllä niin kuin, mulla on ollut silleen monia kavereita, jotka nyt on niin kuin silleen valmistunut ja ne on sitten niin saanut se OPT:n. Elikkä option, kerrotko mikä se on? OPT on niin kuin semmoinen työlupa sen jälkeen, kun sä oot niin kuin opiskellut niin kuin tutkinnon Yhdysvalloissa. Sen saa kyllä itse asiassa, jos tekee semmoisen, naifaillaan tämmöinen vuoden ohjelmakin, että semmoisenkin jälkeen saisi niin kuin hakea OPT:tä. Ja musta se on olennainen. Mullakin oli aikoinaan vuonna 2005, koska se avioliiton ohella, että silleen pääsee jenkkeihin myös. Ja
tai se, niin kuin näistä, mitkä on helpoimpia tapoja. Että avioliitto on tosi helppo, jos sulla on oikeasti suhde. Niin tota, toi OPT on yksi helpoimpia tapoja saada päästä jenkkeihin työnhakijaksi. Eli sitten te käyt sen koulu ja sitten sulla on vuosi aikaa, mistä voidaan sitten kohta puhua myös. Joo. Niin saa se OPT. Niin tota, sitä mun mielestä se, vaikka se maksas tai näin, niin se rahastus ei ole. Musta se on myös semmoinen kaupankäynti, että sä saat sen koulun ja sä saat koulutuksen, mutta sä saat myös sen vuoden työluvan, mistä kannattaa myös maksaakin. Totta. Ja onhan se koulu, sitä kautta tehdään suhteita. Niin. Niin se oli, kato siis se mun positiivinen, että teitä on vaan 11. Kun mä pelkäsin, että se voisi olla joku, että teitä on 50. Ui, kauhean. Sitten ne vaan kerää rahaa ja kukaan ei pääse saa tuota, niin kuin sitä oikeaa opetusta. Mutta toi 11, toihan on tosi napakkaa meininkiä, koska kyllähän ne enemmänkin sinne saisi. Niin onkin. Olen kyllä tosi onnellinen siitä, että ajattelin, että ei vihtis hakea, jos on 20 enempää. No just näin. Ja sitten, että siellä on siis jenkkiäkin teidän luokalla, niin kuin sanoit. Joo, on. Joo. Onkohan meitä kaksi kuitenkin tiputtautunut matkan varrella pois? Tai sitten saattaa, niin kuin, no se, tämä yksi mun kaveri pitää tämän kesän nyt vapaata ja tulee sitten takaisin. Joo. Niin siis sä olit kertomassa, että minkälaista siellä koulussa on. Teillä on elokuvahistoriaa, teillä on matikkaa ja miten sitten? Sitten on näyttelemistä filmille, että se on sitten kameratyöskentelyä. Ja sitten on technique and scene study, että just isä, niin kuin, tällä lukukaudella käytiin näitä amerikkalaisia foundational screen tai playwright-näytelmiä. Mä en tiedä mitä. No näitä Lillian Hellman ja Arthur Miller, Tennessee Williams, niiden näytelmiä. Että me sitten, eli tämmöisiä peruskiviä. Joo. Mitenkä tuon nyt kuvailisi? Mihin ne asettu? No Minna Kant, niin kuin näytelmiä. Niin. Sen tyyppistä. Joo. Ja se on ollut kyllä kivaa, ollut tosi hyvää. Mä sain tosi hyvän semmoisen kohtauksen. Niin kuin, meillä yleensä annetaan niin kuin näytelmästä semmoinen kohtaus, että opettaja on niin kuin katsonut sille, että mikä sopii sulle. Et se on kyllä niin kuin aina sille kiva jännittävää niin kuin hetki, niin kuin, että odottaa sille, että ensi viikolla saatte näytelmän. Niin sitten on sille, että oi, minkä näytelmän minä saan. Niin. No niin, itselle sattui kyllä semmoinen tosi hyvä näytelmä. Oli kyllä niin kuin sika hyvä tehdä sitä ja mulle tuli semmoinen niin kuin oikein niinku pakkomiele siihen, että tämä on niinku mun uusi obsession. Niinku teki vaan mieleen tehdä sitä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Niin. Mikä? Se on tämä Lillian Hellmanin Children's Hour. En tiedä, mutta minkälainen se oli se? Se oli tarina semmoista, niinku, tämähän niinku perustuu tositapahtumiin. Mm. Että oli niinku kaksi naisrehtoria niinku tyttökoulussa. Ja sitten täällä siellä on semmoinen niinku yksi tyttö, joka niinku keksii valheen näistä rehtoreista, että niillä on lesbosuhde. Mikä ei ollut niinku totta. Niin. Ja sitten niiden koko elämä on pilalla sen takia, koska se on niinku, kaikki tietää siitä, niinku, no just sen saanut rakennettua koulun ja täällä on sitten semmoinen niinku korkea-arvoisempi rouva, joka sitten niinku levittää tämän juoru eteenpäin ja kaikki lapset haetaan niiden koulusta pois. Ja, joo, ja tämä oli varmaan joku aikakausi. Joo, se oli 30-luvulta. Joo. Ja no sitten ne menee oikeuteenkin tämän asian kanssa, ne häviää oikeudenkäynnin ja no loppupeleissä sitten toinen niistä niin kuin surmaa itsensä. Joo. Ja se oli tosi hyvä näytelmä. Ja sä olit toinen niistä opeista? Joo. Mä olin se, joka ei surmanut itseään. Joo. Niin sitten sä sait, teillä on näitä näytelmiä ja kohtauksia sitten harjoittelette niitä ja teille annetaan tiettyjä rooleja. Joo. Ja sit, no alkuun tehtiin aika paljon monologeja ja sitten meillä on näitä movementiin ja voice and speechiin. Ne oli ihan hauskoja. Se oli silleen niin kuin aika paljon niin kuin leikkimistäkin. Että aika lailla samanlaista meininkiä, mitä heossa. Joo. Silloin alkuun, että ollaan eläimiä ja tämmöistä. Mutta nyt se menee sitten vähän vakavampaa. Leikkaisin. Teillä onko siinä joku tietty metodi tai tällainen, mitä ne korostaa? Ei. Mun eri opettajat niin kuin korostaa eri metodeja. Toi on niin kuin semmoisia, jotka tykkää Stanislavskista ja Lavskista ja toiset tykkää Meissnerista, yksi tykkää Tšekkovista, niin kyllä löytää sitten niin kuin eri opettajan kanssa niin kuin omaa menetelmänsä, jos haluaa. Ja kyllä se on niin kuin ihan hauska kokeilla niin kuin eri metodeja. Joo. Miten pitkiä teidän päivät on? No nyt on silleen, mulla on ollut aika helppoa, että on ollut vaan hetkinen. No pisin päivä on ollut tässä lukukaudessa niin kuin 6 tuntia, joo, mutta silloin alku oli niin kuin 9 tunnin päiviäkin. Että se vaihtelee aika paljon.
Jääkö sulla paljon aikaa koulun ulkopuolella sitten? No joo, jää mulla. Että niin kuin, no viime lukukaudella mä otin vähän turhan paljon projekteja itselleni, että niin kuin, mä en ehtinyt nukkumaankaan kunnolla, niin mä ajattelin, että niin kuin, nyt kesällä mä otan vähän iisimmin. Mutta sitten kuitenkin jotkut kysyivät multa, että no olisiko sulla aikaa tulla mun kuvauksiin, että hän niin opiskelijaleffa. Mä sanoin, että okei, voisin mä tulla, ne on kuitenkin kivoja, niin. Mitä hauska tehdä. Ja sen takiahan tänne muutettiin. No sepä. Onko sä mitään vapaa-ajan meininkiä? No aika paljon ollaan silleen, vaan hengaillaan kaveritten kotona, mutta kyllä me joskus yritetään niin kuin lähteä ihan uloskin niin. Tekemään jotakin ja tutkimaan paikkoja, että kyllä me mun siskot kävi täällä itse asiassa niin kuin keväällä ja me mentiin Disneylandiin niin. Ja sitten me olin niin kuin siskon kummi mukana, niin se sitten pystyi ajeluttaa meitä vähän ympäri tätä Los Angelesia, niin mäkin viimekin pääsin niin kuin näkemään vähän muutakin kuin Burbankia. Ai niin, kun se oli auto. Ei. Niin. Joo, mä muuten muistan, kun mä olin 4 vuotta siellä Miamissa, niin että kun en mä hirveästi tehnyt siellä, kun eihän mulla ollut rahaa, että se oli opiskelijabudjetti, niin eihän siellä tullut käytöä, että se kaikki ratkaisut oli semmoisia selkeitä ja se oli osa sitä. Joo. Niin nyt mä ymmärrän, että siskot tulee ja vievät sut paikkoihin ensimmäistä kertaa. Joo. Mutta niin. Ja no paljon me käydään leffoissa. Semmoinen vinkki, että kannattaa toi AMC A-list parikymppiä kuukaudessa, pystyt näkemään 12 leffaa. 20 kuukaudessa. Ai, en mä tiennytkään tuota. Se on tosi hyvä diili, koska muutenhan yksi leffalippu on nykyään 20. Niin, en mä paljon käykään. Ah, no niin. Se on niin kallista, että ei sitä vitsi lähteäkään, jos ei ole sitä kuukausijäsenyyttä. Minkälaista viestiä sieltä, millä tavalla ne valmentaa teitä tähän tulevaan työelämään? Että minkälaisena tämä työelämä näyttäytyy teille? Kyllä, niin kuin, no nytkin meillä oli tämä mun lempiopettajan kanssa oli niin kuin tämmöiset midterm-keskustelut, niin sitten se vaan sanoo mulle, että niin kuin, sä teet töitä, jos sä vaan haluat sitä tehdä, jos sä vaan niin kuin lähdet pyrkimään töitä. Ja kunhan vaan niin kuin saadaan tämä aksentti sille asemalle, että niin kuin kukaan ei ala kysylemään, että mistä sä oot. Että ei mulla kuitenkaan niin kuin hirveän vahva aksentti ole, mutta se on siellä. Joo. Ja niin kuin, kyllä niin kuin tämä Carol on tosi paljon niin kuin, tällä niin kuin, tietää paljon tästä. Niin kyllä se kertoo paljon omia kokemuksiaan. Ja toiset opettajat sitten niin kuin, yrittää valmistaa tosi paljon siihenkin, että niin kuin, tekisi muutakin kuin pelkkää näyttelemistä. Niin kuin alan sisällä vai? Joo. Eli niin kuin ohjaamista, kirjoittakaa omia näytelmiä, kirjoittakaa omia TV-sarjoja, kirjoittakaa omia niin kuin minileffoja. Ja sitten niin kuin, kyllä sitä niin kuin inspiroitunut siitä, että mä olen sillä, että no joo, kyllä mä itse asiassa mä voisin tehdä tämän. Niin tuo on kiinnostava. Sanoinko ne, mä olen siis samaa mieltä, mutta entäs tämä some-asia? Mikä se on se? Ei ole vielä ollut somesta silleen niin kuin puhetta. Että ei ollut niin kuin mitään, että niin kuin teillä pitäisi olla Instagram-käyttäjät, mutta on ehkä jotain LinkedInistä ollut puhetta silloin joskus alkuun. Niin, mutta ei esimerkiksi tehkää TikTok-videoita tai tällaista. Ei. Mikä sun näkemys somesta 24-vuotiaana on? Kyllä sitä tulee käytettyä. En haluaisi käyttää sitä. Entä sitten, että rupeisit tekemään sinne jotain? Kai mä voisin. No mä ajattelin, että mä voisin jotain omaa kokkauskanavaa pitää, että siitä mä tykkäisin. Että se olikin niin. Nyt hauska, jos se perjantaina olinkin, näytettiin, niin kuin meidän piti tehdä sellaiset demo-videot niin kuin, tai esitelmät, että niin kuin demo-puhe, että niin kuin miten jotenkin tehdään, niin mä sitten niin kuin 10 minuutissa näytin, että miten tehdään brownissa ja se oli niin kuin semmoinen hauska juttu, että sain leikkiä, että mulla on oma YouTube-kanava. Ja livenä. No se ei niin. Ollut liveenä, että se oli sitten mä niinku niinku kuvasin aikaisemmin ja sitten vaan pistin menemään ja katsottiin tunnilla yhdessä. Olisiko se kiva? Olisi semmoista. Olis ihan jees. En mä tiedä, olisinko mä kauhean hyvää siinä ja katsoisiko kukaan sitä, mutta. No olisit. Sulla on selkeästi tästä ruokailusta jo tommosia syviä näkemyksiä, mistä mä tajusin vasta viime vuonna. Tämmöiset kuutiot ja kaikki. Mä oon kyllä kuullut aika paljon, että ihmiset sanoo just tästä mun ruokailusta, että mulla on tarkat näkemykset siitä. Niin. Mutta tuntuu, että sä et ole hirmu niinku tiukka kuitenkaan. En ole. Että sä suhtaudut positiivisesti. Joo, kyllä mä niinku, jos mahdollisuus tulee tehdä jotakin, niin kyllä mä siihen aika lailla tartunkin. Että olihan mulla kyllä yksi, ei ole luokkalainen, mutta käy samaa koulua, on filmitekijä.
niin se sanoi, että se pystyisi hommaamaan mulle keikan niin kuin H&M:n mallina. Että mun tarvitsisi vaan käydä hiukset leikkaamassa niin kuin olkapään pituiseksi. Niin. Ja kyllähän mä olin niin kuin lähellä niin kuin suostumassakin siihen, mutta sitten mun kämppis oli silleen, että hei, mietitään sun nyt hetkinen, että ei kuitenkaan, niin kuin, kyllähän mä itsekin tiesin, että, niin kuin, että ei niin kuin töitä saisi tehdä niin kuin opiskelijaviisumilla. Niin. Ja sitten ruvettiin miettimään, että millä ihmeen syyllä H&M niin kuin ottaisi opiskelijaviisumilla olevan tyypin niille malliksi. Ei ne varmastikaan tekisi, ei kuulu niin kuin, ei varmasti kuulu niiden semmoiseen, miksikä tätä sanotaan. Toimintatapoihin. Niin. Että ehkä ne soittaisi mallitoimistoja, jolla ihmisen kilon paperit niin. Kunnassa. Niinpä. Mikähän se oli sitten? En tiedä. Mä sitten olin kuullut tästä, niin kuin, tästä samasta tyypistä niin kuin monilta muiltakin ihmisiltä, että on vähän epäluotettava, että en lähtisi työskentelemään hänen kanssaan. Niin. Joo. Sitten mä olin vaan sille, että kiitos vaan, mutta en mä taida tätä tehdäkään. Onko tullut paljon tuollaisia huijausyrityksiä? No kyllä niin kuin välillä tulee jotain, no Instagramiin tulee tämmöisiä kyselyitä, tämmöisiä, niin kuin, että lähetän sinulle $5,000 kuukaudessa tai jopa viikossakin, jos lähdet minun kanssani ulos, mutta nehän nyt jättää vaan saman tien niin kuin niin. Omaa arvoonsa, mutta ei silleen, ei ole tullut tämmöistä muita huijausyrityksiä. Sä sanoit tuossa, kun me ajeltiin autolla tänne, niin että sulla on luokkakaverit huomattavasti nuorempia osa, niin joo. Oliko tällainen meininki? Niin kuin, minkälainen ikähaarukka. Minkälainen on teidän luokalla? Vaikuttaako? Vanhin meidän luokalla on 30, jos se täytti 30. Mutta niin hän on jo naimisissa, niillä on vaimoja. Sitten seuraavaksi vanhin onkin niin kuin Connor, se on mua vuoden vanhempi, ja sitten on minä. Ja kaikki niin kuin, muut on meitä nuorempia. Niin. Onko 18-vuotiaat erilaisia kuin sinä? Ei. Ei oikeastaan, että en mä niinku sitä huomaakaan. Välillä sitä miettii silleen, että onpa outoa, mutta sitten silleen, niinku, miksi se olisi outoa. Niin. No miten sulla varmaan eka vuosi takana varmaan jatkuu, vai? Joo, kyllä se jatkuu. Kyllä mä varmaan sitten kuudennen lukukauden jälkeen otan breikin, että lähden takaisin Suomeen tekemään lisää rahaa. Ja... kahden vuoden jälkeen, niin. Niin. Niin mitä rahaa ansaitsemaan jää? Joo, ja sitten takaisin. Veikkaisin, toivoisin. Kuinka pitkä breikki? No me saadaan ottaa, mä ajattelin, 8 kuukautta. Joo. En niin kuin yhden lukukauden saa vuodessa ottaa vapaaksi. Niin sitten jos mä ottaisin niin kuin yhden syksyllä ja sitten toisen otan niin kuin sen keväällä. Niin... ja rahaa syistä nimenomaan. Joo. Mä ymmärrän. Joo. Miten, mutta siis tuo aksentti, koska mullahan on toi sama tilanne, niin, tai ei sama, mutta sitä pitää miettiä. Niin mikä sun näkemys siihen siis on? Aksentti. No oli yksi tämmöinen, oli tämmöiset niinku opiskelijakuvaukset, sitten niillä oli niiden oma opettaja mukana, että se oli sinematografiaopettaja. Sitten se tuli niinku mulle puhumaan silleen, niinku, mitä kuuluu ja mistä sä oot, ja mä silleen mä kerron, että Suomesta, ja sitten se sanoi, että mitä mä meinaan tehdä sitä koulun jälkeen, mä silleen, että no en mä tiedä, varmaan men takas Suomeen, että kun ei varmaan löydy töitä täältä, silleen, että ei kyllä musta tuntuu, että sun pitäisi jäädä tänne näin, että hommat vaan jonkun aksentti niinku coachin, että niinku se antoi mulle jonkun nimenkin ja sanoi, että niinku tällä hetkellä sä pystyt tekemään niinku venäläistä vakoojaa ja mitä tahansa itä-eurooppalaisia rooleja, mutta niinku sulla olisi mahiksi tehdä niinku paljon muitakin, niin. Jos sä saisit se aksentti hallintaan. Joo, kiitos. Miltä se tuntuu? Mitä sä oot mieltä tosta? Onhan se silleen raskasta. En niinku ajattele, että niinku puhuisi tosi hyvää englantia, mutta sitten niinku, ei niinku saa sitä niinku niin kuin ajattelee, että niin kuin, okei, nyt mä sanon tämän tosi selvästi ja sujuvasti, mutta sitten se ei tulekaan sillä tavalla, mitä ajattelee, niin onhan silleen turhauttavaa. Ja sitten kun pitäisi vielä saada se rentous normaali puheen näyttelemiseen. No sepä. Ja sitten kun ajattelee sitä, niin kuin miten suu liikkuu, kun sanoo jotain tiettyä sanaa, niin miltä sitten näyttäisi, jos niin kuin yrittää saada se näyttämään, kuulostamaan oikealta. Niin. Mutta kai se sitten... mitä kauemmin täällä viettää aikaa ja koittaa vaan niinku pakottaa itseään siihen, että niinku kuuntelisi kavereita ja matkii niitä. Niin joillekin se on selkeästi luonnostaan helpompaa sen ottaminen. Mä luulen, että mulle se ei ole luonnostaan hirmu helppoa, mutta mä asioin myös suomalaisten kanssa tosi paljon niinku päivittäin, niin se hidastaa mun. No se vähän. Mä ajattelinkin, että pitääkö mun niinku katkaista yhteydet tuonne kotimaahan, että mä enää puhuisi suomea, mutta en mä sitä halua tehdä. Niin mä ymmärrän kyllä. Mutta mä oon havainnut, että nämä tulee
siis totta kai mä nyt mieluiten ottaisin sen jenkkiaksentin, että se olisi vaihto, voisi tehdä myös näin. Mutta kyllä täällä koko ajan siis tarvitaan ulkomaalaisia. Mm. Että aina tarvitaan venäläisiä ja sitten on tosi iso skaala muutenkin, mitä kansallisuuksia tarvitaan. Totta. Ja sitten mä oon opetellut noita saksan ja ranskan ja itä, niin kuin oikeastaan, että mikä tahansa aksentti, niin kyllä mä aina pyrin sen. Joo. Joskus, jos mulla on koe-esiintymisnauha, niin mä saatan lähettää ton Fiverr-palvelun kautta. Sieltä voi ostaa tämmöisiä palveluja muutamalla dollarilla. Niin vaikka jollekin kreikkalaiselle, että luen nämä replat sun aksentilla. Hei, mä oon varmaan kuullutkin tuossa, tai ollut siellä. Joo. Seikkailmassa siellä sivulla. Joo, ei se maksa kuin $10, niin sit usein saa se autenttisen. Niin kyllä mä pyrin, että pystyisin niin kuin minkä tahansa, varsinkin Euroopan ja Itä-Euroopan kansallisuuden, jenkeille riittävän oikeaksi tekemään. Niin. Mutta ei mun mielestä, siis totta kai se jenkin aksentti olisi ihanaa, mutta ei kannata lannistua, jos sulla on aksentti, koska kyllä ulkomaalaisrooleja aina on. Totta. Aina. Ja sit mun mielestä täällä on pikkusen vähän aistinut sellaistakin, että joskus semmoinen niin kuin ulkomaalaisuus koetaan jopa hyväksi, että se on vähän sitten tämmöistä moninaisuutta. Niin, totta. Joo, ajat muuttuu Hollywoodissakin. Totta. Kiitos tästä. Joo, ei, älkää me lannistuko siitä, kun, miten mä nyt sanoisin, kun se voi olla, että se joskus mulla muuttuu, tai se voi olla, että ikinä ei muutu. Tai sitten mun pitäisi sijoittaa tosi paljon rahaa, mitä mulla esimerkiksi on, että mulla olisi jatkuva. Olen mä käynyt noilla coachilla välillä, mutta sehän siis ihan maksaa. Niin. Mä kanssa olin sille, että kiitos tästä nimestä, mutta en sitten sanonut, että en tule ikään käyttämään sitä, mutta oli vaan kiitoksia. Ai niin, no on mullakin annettu jo näitä ja joo. On mäkin välillä. Mutta joo, mä yritän niin olla ylpeä siitä, mitä on ja käyttää sit sitä, mutta improssaan se on tosi järjestöä, koska impro on mulle tärkeä laji. Mm. Siinä olisi kiva, että voisi näytellä mitä tahansa hahmoa. Mutta nyt mä tein, mä oon tehnyt semmoisen pari vuotta sitten semmoisen rauhan, että ei, nyt mä meen ja sitten mä, kun ei se tunnu noita jenkkiä häiritsevää, että sitten ne, kun täällä on niin paljon aksentillisia. Niin onkin. Mutta onhan se turhauttava aina mennä molottaa sillä samalla suomi-aksentilla sitten. Onhan se vähän. Niin mutta tuo oli jännä, mitä sanoit, että mitä, että varmaan Suomeen koulun jälkeen. Niin mitä sä... En mä tiedä. Jotenkin oli semmoinen pelko housuissa, että tuleeko elämässä täällä mitään. Ja Suomessa on niin paljon asiat paremmin. Puhas ilma, puhas vesi ja kaikki, mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Onko teille opetettu Casting Networks tai Actors Access? Noita, mitä kautta haetaan töitä, niitä saitte? Ei oikeastaan vielä. Mulle yksi opettaja sanoikin, että niinku saman tien sitten kun on, niin kuin sai sitä hakea niin kuin agenttia, niin hae agenttia, mutta nyt mä en vielä saa. Eikä kukaan agentti mua auttaisikaan, kun mä en saa tehdä töitä. Niin. Mutta milloin te saatte? Sä sanoit, että vielä et saa. En vielä. Sitten niin kuin, no ainakin niin kuin opiskelun jälkeen, mutta vähän nyt on vielä epäselvää, kun joku sanoi, että se olisi niin kuin muuttunut, että niin kuin ne, jotka tekee kandia, saisi jo vuoden jälkeen jo hakea OPTtä, mutta mun pitää tämä selvittää, tämä meidän international. Saatko sä ton Associate in Arts degreen? Ei. Et saa? En. Koska se... Ne saa hakea. Joo. Joo. Mä voin vaan arvailla. Joo. Mutta niin. Mutta ehdottomasti... Niin. Eli sori, mä keskeytyn sitä. Niin. Mitä sä nyt meinaat sitten Kyllä mä näytellä aion. Se on niinku ihan selvää. En vaan tiedä, että missä. Kyllä mä niinku Englannissakin haluaisin ehkä työskennellä, niin. Kun mä tykkään Englannista, että se on jotenkin kiva paikka ja ne tekee kiva olosia leffoja ja sarjoja. Täällä tuntuu olevan, että onko minusta tarpeeksi tähän Hollywoodin kilpaan. No onhan susta. Sä oot tosi ainutlaatuinen. Okay. Sä oot tämmönen suomalainen Pohjois-Euroopasta tyttö täältä maatilalta, joka on muuttanut Los Angelesiin. Niin sulla on hyvin tommonen uniikki tarina. No joo, niin. Onhan se. Kyllä kun sitä miettiä, niin kuin tästähän saisi. Meidän piti niin kuin yhdelle tunnille kirjoittaakin niin kuin tämmönen lyhyt leffa. Niin. Mä sitten niin kuin kirjoitin yhdestä mun kesästä, että kun oli niin kuin kuoli varsa ja sitten oli toinenkin varsa ja sitten otettiin niin kuin toinen varsa jostain niin kuin meille hoitoon, että saatiin tälle tammalle niin kuin sijaislapsi. Tai niin kuin tehtiin meidän tammassa sijaistamma ja sehän opettaja oli niinku ihan onnesaa siitä tarinassa, että tämä on aivan uskomaton, että sun pitää niinku kirjoittaa tämä.
Mä olen sellainen, että no joo. Niin kuin siitä kyllä niin kuin, joo, kyllä se pitää varmaan tämä kokeilla. Kun mä mietin, että mitä sä luulet, että sun pitäisi olla? Koska toi, mitä sä oot, niin sehän on just kiinnostavaa ja ainutlaatuista Hollywoodissa, että sä oot Suomessa ja hevostilalta, niin sehän heti erotut jokaisessa tilanteessa. Niin, kai mä varmaan sitä aksenttia sitten niin paljon murehdin. Ja rahaa. Joo, siis toi rahan, kyllä se on niinku pitkä, että kyllähän mäkin korona-aikaa, niin silloin kun se alkoi, niin mä puoli vuotta kuskasin ruokia, kun ei ollut silloin mitään. Mm. Että kyllähän se, mutta nyt se on tasoittunut, mä oon saanut jotain äänihommia ja semmosia. Niin elä siis se, totta kai se aksentti pitää saada niin hyväksi, kun mahdollista ja pitää olla vaihtoehto, mutta älä siitä huolehdi, koska se ei välttämättä, voi olla, että se ei ikinä parane. Mutta nyt sä oot tässä ja sulla on aksentti ja sä voit tehdä minkä tahansa Euroopan tai Venäjän roolin. Että niin kuin iloitse siitä. Ja mulle se oli tosi tärkeä se OPT, koska koulu on niin kuin hyvä ja Miamin koulu oli hyvä. Mutta se, että mä sain vuoden työluvan, että mä sain vuoden olla työnhakijana Hollywoodissa, niin se oli monella tavalla se, niin kuin se vielä merkittävämpi kokemus. Niin en mä osaa silleen muuta neuvoa kuin rohkaista, mutta kyllä se OPT, kun se työlupa tulee, niin toivon, että sä silloin täällä sitä kaiken otat irti. Joo. Koska sitten se uuden työluvan saaminen, niin se on ihan uusi prosessi sitten. Joo. Kyllä mä sitä ajoin hakea, mutta se on tämmöinen pessimisti, suomalainen pessimisti. Tuo on hurjaa, että sä oot käynyt tämmöisen hirveän seikkailun Pariisia. Että tässäkö se usko loppuu, kun nyt sä oot täällä Kaliforniassa? Totta joo, pistät asiat mulla perspektiiviin. Että nyt sä oot sen vaikein työ tehnyt? Totta joo. Siis tiedän joitain ihmisiä, mitkä on lähteneet, kun se OPT olisi alkanut, ne on lähtenyt Suomeen. Niin musta se on ollut väärä ratkaisu. Hmm. Koska, niin, no nyt mä toistan itteni, mutta kyllähän se. Ja kyllähän se, kun sä oot vielä... Sä oot niin kuin nuori, sä voit tehdä ihan mitä tahansa, niin kyllähän mikä tahansa agentti ottaa sut, koska itä-eurooppalaisia naisia tarvitaan aina. Ei se nyt ihanne tilanne, kylläkään mä haluaisin vaikka mitä muutakin roolia näytellä, mutta näitä me nyt ollaan. Niin. Joo. Nää voimme esitellä sitten vaikka minun agentille sinut. Aa. Niin totta kai. Okei. Onpa mä koitan kerätä rohkeutta. Jännä, että miten se on nyt. Millä voimalla sä tänne oot tullut ja onko se muuttunut jotenkin toi sun? Niin, ei, siis se on jotenkin jännä, että sehän siinä onkin, että mä niinku, tuntuu, että mä oon niinku kerännyt hirveästi niinku itseluottamusta ja ajatellut silleen, että kyllä mä tähän pystyn, mutta kai se on sitten vaan silleen niinku pelkoja, että niinku, mitä jos mä tyrinkin kaikki niin nämä auditionit. Mutta täällähän saa tyriä, kun niitä on niin paljon. Niin, totta. Kun mulla on, mähän submittaa. Hain tuota kaikkia, mistä maksetaan jonkin verran. Mm. Niin mulla on 3 koe-esiintymistä self-tapeä per viikko. Ui. Niin sitten mä vaan teen niitä ja teen. Ja ei se, jos sä tyrit yhden, niin täällä tehdään 1000 juttuja koko ajan. Suomessahan se on, kun sit siellä on ne 3 ohjaajaa, niin siellähän se on jännempää. Se on kyllä totta, joo. Joo, no. Joo, olipa hyvä, että mä tulin tänne. No hyvä. Eihän täällä voi vaan... Siis se ainakin minä tykkään täällä, kun täällä on 1000 kertaa enemmän mahdollisuuksia. Ihan vain jo sen takia, että täällä on niin paljon kuvata. Niin. Ja jopa huonoa englantia puhuvalle, niin löytyy näköjään jonkin verran rooleja. Kiitos tästä. No onpa hauskaa. Tai siis toivottavasti tämä nyt vähän rohkaisee. Kyllä se rohkaisi, joo. Mä nyt olen tämmöistä eksistentiaalista kriisiä tässä istumia mietin. Mutta toivottavasti sä et nyt ainakaan ihan vielä ole lähes Suomeen. Sulla on ainakin pari vuotta koulua. Joo, en ole lähes. No kyllä mä jouluna menen sitten taas käymään. Mites, ei ole mitään löytynyt tämmöistä romanssia tai täältä semmoista? Ei. Mites se elämä täällä? Ei ole, mulla ei ole minkäänlaista romanssia täällä. No? En mä tiedä. Kyllä mä niinku ajattelin, että niinku, mä lataasin tämmöisen niinku Hinge. Mä kävin 2 treffeillä yhden saman tyypin kanssa, mutta sitten tuli semmoinen, että ei mua oikein kiinnosta tästä jatkaa eteenpäin. Ja sitten ei ole vaan, ei vaan tapaa ihmisiä. Tai niin kuin jos tapaakin, niin ei sitä vaan jotenkin sitten pistä itseään sinne ulos. Niin.
Enkä sano, että pitäisi, mä vaan kysyin, että miten se puoli. Ei ole kyllä minkäänlaista. Onhan, niinku, ei ole kyllä niinku, mitään vitsiäkään siitä, että niinku, jos hammaisi niinku, sen green cardin, että menisi naimisiin. Niin. On mulla niinku, yksi tuttu ruotsalainen, tota, sillä oli, se oli seurustellut puoli vuotta ja se meni naimisiin, että se sai green cardin. Niin. Mutta ei. Oisin mä varmaan avoin tällä hetkellä, mä oon kuitenkin jo 24. Kuitenkin jo 24 on kyllä hieno ikä, koska tuntuu, että tässä kaupungissa arvostetaan, niin kuin pidetään nuorista ihmisistä, mikä on musta tosi hienoa. Sähän oot tosi nuoria täydellisessä iässä tähän kaupunkiin. Voi kiitos, tulee niin paljon parempi mieli, kuin hengailen niiden 18-vuotiaiden kanssa. No, ja kun noin nuori ikä on hyvä, koska sulta ei odoteta, että sulla olisi vaikka TV-krediittejä paljon. Vaan nyt se voi olla vielä, että mä muutin hevostilalta ja mä olen seuraava. Että kaikki näkee sussa mahdollisuudet vaikka mihin. Sun ei tarvitse olla vielä kokenut. Okei. Hyvä. Mä vähän pelkäsin sitä, että niinku, pitäisikö mulla olla jotakin, kun mä oon 24. Mutta... No minun mielestä ei. Hyvä. Että siksi toi on hyvin hedelmällinen, että varmaan kaikki agentit innostuu ja näkee sussa potentiaalia. Onko jotain netissä, mistä ihmiset vois seurata sua tai mitä haluaisit jakaa? No on mulla Instagram, että se löytyy ihan vaan mun niinku Wilhelmiinalla ja sitten pistää niinku L:n perä Wilhelmiinalla. Niin se sieltä löytää, no eipä mulla oikein muita medioita ole. Onhan niinku, no Facebook on, mutta eihän mä sitä käytä. Niin. Tuo oli ihan silleen just ennen kuin mä lähinkin niinku sukulaiset oli silleen, että pistät sitten Facebookia asioita, mutta ei mun ole tarvinnut, kun mummukin teki Instagramin. Mummukin teki Instagramin, niin ei mun tarvitse laittaa mitään enää Facebookiin. No onpa hauska. Eli Wilhelmiina L Instagram. Jep. Tuukse Suomi-kerholle joskus esittää jotakin monologiaa? No jos mä kysytään. No nyt kysytään. Seuraavana on joulumyyjäiset. No jos mä en ole lähtenyt vielä lomalle, niin kyllä mä sitten voisin vaikka tullakin. No se olisi hauskaa. Se. Sitten kun rupeat laulamaan, niin mä voin säästää sun. Mä oon kyllä Glee-kerhossa. Missä kerhossa? Glee-kerhossa. Meidän koululla on Glee Club. Niin. Eli laulat? No joo. No niin, hyvä, sinne vaan soittamaan. Just oli juhannus jamit siellä. Mä en ollutkaan. Mä siis otan kitaran, mä voin säästää sinua. Okei, mä yritän päästä tämän kauhun yli kanssa. Suomi-kerhon Glee-kerho. Hei, kiitos Wilhelmiina Lappi, että olit tässä. Kiitos Miska. Ja nyt tutustuttiin. Joo, oli kiitos. Oikein kiva. Kyllä me täällä pärjätään. Joo, pärjätään. Kiva, kiitos. Kiitos.